evil curse on me. The evil curse on me. No pullas kanssa onneks. Meidän ihan kaikkea. Mä hiilan noiten kropin priesti. Ehkä se hiilaa noiten... Pitäskö meidän roi? Tähän ei oo mikään kuuesti. Niin. Se on sotka. Mikon 100 IQ leitä. Tää varmaan liivit tästä kroopista ja... Missä helvetissä? Siis tossa alttarilla vaan painasit sitä ja mallettiin, mikä se oli. Aa, kato. Onkohan tää joku näitten kuosin lukuja? No kustaan se täys. Ei vittu. Mitä vituuttaakin? No. Venatkaa siitä. Liivottako vaan partusta ja juosta hänelle? Vois. Ei vittu, ne oli oikein jossain kuheesti sulta. Aika sopivasti mut tuli takas, niin sit saatiin tää manuksia puhuttiin. Jep. Minullahan sitä ei oo. No, eipä sitä healeri tarvitsi. Sehän antaa vaan... On se krittiä tietysti 10%. Pitäisikö käydä pilahkeamassa? Et sä saa sitä ennen. No voi... Nyt joku känkkäämä siihen ovelle sitten. Vittu, että vittu tässä kuolee. Ei kurpa, kurpa, veri se vittu!